Tervetuloa tänne tänään. Tämä on siis maailman ensi ilta tässä suuressa Tiina Jylhä, tai Tiinan talk showssa. Siis kaikkihan tietää, kuka mä oon, eli ei tarvi niitä sukunimiä. Tiinan talk show. Tää tulee olemaan aivan loistava. Meillä on loistavia vieraita joka kerta täällä. Ja puhutaan elämästä ja puhutaan aroista asioista, mukavista asioista. Luulen, että kaikilla meillä on tosi hauskaa, tai ainakin mulla, mä en tiedä vieraista, mutta mulla ainakin on tosi hauskaa. Ja tänään mulla on aivan erityinen kunnia, ja siis aivan semmoinen special vieras täällä. Siis kaikkien suomalaisten tuntema ja rakastama, jokainen vauvasta vaariin tuntee tämän ensimmäisen vieraan, ja mä oon niin iloinen tästä. Tervetuloa Hannele Lauri. Kiitos, Tiina. Mä oon tosi iloinen, että sä kutsuit mut tähän historialliseen ensimmäiseen jaksoon. Ja mä kuule toin sulle Huom Nurmijärveltä vähän vaatteita, kun mä kattelin tätä sun Lureksias. Niin ensinnäkin tämmöiset hienot nilkkurit. Nää on muuten, siis Nurmijärveltä valehtelet. Katjuskan Pink Boutique. Tää on niinku mainos samalla. Ja sitten kuule, kun laittelet tukkaas, niin välillä voit laittaa pannan. Kato, niin. Mutta tunnet mut aika hyvin, että pitää kimaltaa. Sen mä tiedän ja näänkin. Näin. Mut sit tää ei kimalla. Mä ajattelin, että kun sä koirien kanssa meet, maastoudut kato hyvin, niin tämmöseen käärmetakkiin. Hei, onpa hyvä. Ilmat on hyvä. Kylmenneet. Niin. Onko aitoa käärmeennahkaa? No ei ikävä kyllä. No, ikävä kyllä, mutta menee pimeässä. Menee pimeässä ja joku helmä voi luullakin, että on. Niin, mutta hyvältä näitä. Laitanko mä nää tänne nyt siihen, takaisin? Ja mä laitan nää sitten, kato, kun mulla on tota, niin, kun tää ei käynyt kultaan. Juu, ei. Niin, mutta mä laitan sitten, kun mä laitan Swarovskit päälle, niin mä vedän nää. Ai jää, hänellä on semmosiakin. Niin, mutta voi kiitos. Siis ihana, että sä ymmärrät, että pitää kimalta. Kaikki ei tajua niin kimalluksen päälle. Musta täytyy lahjoa, että et ole kato niin ilkeä kuin normaalisti. No, se oli hyvä veto alkuun. Otetaan tota niin tästä ensinnäkin sille, että sä ylipäätään pääsit tuleen tänne. Tervetuloa. Kiitos. Mä oon tosi iloinen, että sä oot täällä. Saa nähdä, kun mä tämän vetäsen, niin kuinkahan känniin mä tuun, kun mä en no, juonut aikoihin. Mä voin kaataa lisääkin. Joo. No, mitäs sulle nyt kuuluu? Mitäs sulla on töitä? Sykkeen kuvaukset alkaa justiin ja sitten on työn alla pari tosi hyvää juttua. Mutta niistä ei voi kertoa, mutta rikosjuttuja. Oletko sä ruvennut rikoksia tekemään? Mä en kuule kauhean. Sä et ole nähnyt kato sitä onko koskista vieläkään. Onko henkirikoksia vai onko? No ihan kyllä menee henkirikoksen puolelle oho niissä ohjelmissa. Ai kauhean. Joo. Mä oon aina tiennyt, että sä oot äkkipikainen. Joo. Ei mulle saisi antaa asetta käteen. Herra isä. Näin niin kuin privaatisti ei saisi antaa. Niin. Tällä luonteella niin äkkiä no, sanoo, en mä kyllä että antaisikaan. Kyllä mä panisin veitset piiloon, jos sä olisit lähistöllä. No, veitset. Ai se on pientä. Joo. No mitäs sitten, töitten lomassa jääkö sulla aikaa niin kuin yksityiselämälle? Mitäs sulla kuuluu yksityispuolella? No kai sä kuulsit mun uudesta miehestä. Mikä mies? No, kaikkihan siitä tietää. En mä oo kuullut, miten mä en kuullut? Se on semmonen stalkeri. Ai, käykö ikkunoiden takana vai mitä se tekee? Joo, ikävä kyllä. Käykö? Käy. No kerro, ja mitä? Mitä se ottaa tekee? Ottaa muun koko ajan yhteyttä ja kertoo, että kun sun autos ei ollut nyt siinä sun oven edessä, että ootkohan mennyt johonkin ja siis todella vaikostuttaa. Siis, no et täytyy, katon jonkun aikaa. Mutta onko sä kattonut sen verran, että miltä se näyttää? Olen. No ei näytä hyvältä. Ei todella. Ai ajattelin, että olisit voinut avata oven yksi kerta.
En avaa. En. Mutta muuten siis sillä lailla, että joo, jää aikaa tota, onneksi. Mä nautin. Sillä lailla varmaan huomaa, että on vanhentunut, koska no, koti on ollut mulle aina tärkeä paikka, mutta se, että mä saan olla siis sen mäyräkoira Olgani kanssa kotona, katsoa illalla Netflixiä, jos mulla on vapaata. Eikä, eikä ole miestä jaloissa pyörimässä. Eikä tule. Älä sano. Älä sano. Tuleeko sulla mieleen sellaisia asioita, että mihin miestä tarvisi? Joo, kyllä monta kertaa tulee kaikkia teknisiä asioita, joo, mitä mä en osaa, mutta onneksi... Mitä sä et itse osaa, mitä miehen pitäisi tehdä? Voi, voi, kuule paljon, mitä mä en osaa itse. Et tota, muun muassa, kun mulle tuli uusi uuni, niin ihan mä sitä osannut käyttää. Mutta onneksi on omat pojat, naapurissa mukavia miehiä. Miehiä. Naapurin mies. Niin, joo, mutta mun hyvän ystävättären mies. Niin, aina on onneksi joku, joka tulee auttamaan. Niin. Osaatko se lampun vaihtaa itse? Ne osaa. Vaihdatko? Vaihdan. Ai ja en mä vaihda. Herranen aika. Mä aina pyydän sitten katsoa Suomesta, kun mä asun täällä, niin mulle tulee Suomesta yksi vaihtaa lamput. Selvä. Kato, ei meidän, siis mulla on sellainen mies, ettei sekään vaihda lampuja. Ai jaa. Mm. Joo, joo, mä niin ymmärrän. Niin. Kyllä mä ihan itse lamput vaihdan. Mitäs noista miehistä sitten, että onko ne jotenkin silleen, että sä oot saanut niistä tarpeeksi, että sä et niinku halua sitten enää miestä, vai minkä takia sä niinku ajattelet niin? Se oikeastaan on niin, että mä olisin saanut tarpeekseni, vaan ei ole löytynyt semmoista miestä. Niin. Onko sä edes hakenut? No aika huonosti täytyy myöntää, niin, että en käy missään, niin paljon niin ne ovelle kolkuttele, mutta kyllähän niitä niin kuin esittäytyy koko ajan Instagramissa mulle tai Facebookissa. Niin. Ja, mutta millä lailla ne esittäytyy? No, niin kuin vaan, noin niin kuin, laittaako ne fotoja? Joo, kuvia itsestään ja no, haluaa tavata ja on aina, joskus naurattaa ihan suoraan sanoen, että aina rakastanut sua, ne edes tunne mua. No. Niin mutta ajattele, eikö ole ihanaa? No, mutta eihän se ole todellista. Niin. Et sä vois sanoa jostain ihmisestä, että mä oon aina rakastanut sua. Niin. Miten niin? Eihän se siis tunne mua. Mutta mitä sitten, kun mä tiedän, että sulla on ollut joskus ehkä jotain kanssakäymistä joidenkin miehien kanssa kuitenkin, niin mikäs niissä on ollut sitten vikana? Yksi oli, ei ollut älyllisesti ihan samalla tasolla. Kivasti sanoo. Sitten toinen oli siihen aikaan juoppo. Ja tota, ensimmäinen aviomies oli aivan liian mustasukkainen. Ja vielä turhasta. No sun kanssa ei oikein passaa olla mustasukkainen. Ei, ei. Niin. Mä tapaan niin paljon ihmisiä. Niin. Plus mun työni on se, että sä suutelet vastanäyttelijöiden kanssa. Ajattele, miten mukava työ muuten. No riippuu vastanäyttelijästä. Mieti sellaista, joka on edellisiltana ollut ottanut viinaa ja syönyt jotain valkosipulia, niin suutele sitten. Niin just. Niin, revi siitä. Onko sä tehnyt, hei nyt tuosta sun työstä, niin onko sä tehnyt paljon semmoisia kohtauksia, niin kuin esimerkiksi rakastelukohtauksia miesten kanssa, niin että sä oot oikeasti joutunut olemaan iho ihoa vasta ja ilman vaatteita? In varsinaisesti, että tuossa 70 on vain numeron, siinä on semmoinen rakastelukohtaus, mutta mulla oli podi päällä. Okei, miltä se tuntuu? Tyhältä. Ihan siis se on hyvinkin, tiedätkö, niin kuin teknistä ja se on pieni porukka, joka siinä on. Ja silloin mutta mitä sä luulet sitten katsoa silleen, kun sä oot kuitenkin näyttävä ja haluttu nainen, niin mitä sä luulet siitä vastanäyttelijästä, että tuntuuko siitäkin vaan työltä? Tuntuu. Siis tunneeko sä sen sillä kohtaa, että miltä siis, se siltä tuntuu? Mä oon ollut semmosia teatterissa semmosia, että näköjään tuntuu oikein kovastikin. Onko näkynyt päälle päin? No, filtin alla. No sitten yksi asia, minkä mä tiedän, että varmaan tosi montaa kiinnostaa, että sä nyt oot tehnyt leffankin, se 70 numero. Mm.
Niin sitten kaikki tietää, että sä et ole enää 20. Eikä tietääkö. Mut niin, siinä se onkin, että mä luulen, että aika montaa kiinnostaa se, että millä sä pidät itsesi tommosessa kuosissa ja miten sä voit edelleen näyttää tolta, kun sä näytät. Niin mikä on se sun, niin kun, onko sulla joku kauhean monen tunnin kauneusrutiinit iltasit tai mitä sä teet? No ei niin todellakaan. Sä... Vai osaatko sä näytellä vaan noin hyvin? Mä osaan näytellä nuoremman näköistä, mitä mä olen. Kyllä se lähtee päästä, hei. Se lähtee siitä ja boom, lähtee. Kummastako päästä? No, ainakin yläpäästä, ainakin. Mutta lähtee myös siitä, että tota, miten sä pukeudut. Joo. Sä voit viisikymppisenä jo päättää, että okei, mä olen jo nyt niin vanha, että en voi enää laittaa nahkarotsia päälleni tai bootsia jalkan. Mä oon sitä mieltä, että niin kauan voi, ja mä en ole koskaan ollut mikään minihameiden käyttäjä. Niin. Vaikka olisi kyllä hienot sääret, mitä näyttää. Mä oon nähnyt sun sääret ja mä aina ihmettelen, että miksi et sä niitä heiluttele, kato enemmän. Niin. Niin. Mutta sä näytät ne vaan harvoille ja valituille. Harvoille ja valituille. Niin. Niin se, että ei nyt mennä, siis musta ei ole tämmöiseksi Aira Samuliin lukiksi. Niin. Että, mut kukaan ei voi estää mua käyttämättä semmosia vaatteita, mitä mä käytän. Mm. Ja sit kun sun mieles on kuin kakaran mieli. Niin. Ja sun huumorintajus ja sit se, että mä saan nauraa itselleni. Niin. Niin ne on aika suuria apuja. Niin, kyllä. Ja sitten kun ajatellaan vielä silleen, että kyllähän säkin oot kuitenkin vaikka niin kun, sä oot menestynyt sun uralla ja kaikkea, mutta eihän se varmaan siltikään ole maailman helpoin ollut sun elämä tähän saakka, niin silti mä en tajua, että missä ne on ne kaikki surujuonteet ja rypyt ja huolirypyt ja kaikki. Siitä asin siltä muuten siihen, että muistatko, miten me ollaan tavattu? No, mä tulin sun luokses. Mä näin sut jossain TV-ohjelmassa ja tulin ex-mieheni Teemun kanssa. Ja mä sanoin, että nyt me mennään huomenna ton Tiina Jylhän luo. Ja sitten me tultiin sun, miksi sitä nyt sanoo? Klinikalle. Klinikka, niin. Niin tota, mä ilmoitin vaan, että moi. Että mä haluan, että mulle tehdään kaikki, mitä sullekin on tehty, mutta että kun ei sulle tehdä mitään, niin ei ole kyllä paljon mullekaan tehty. Oliko pettymys tämä tuttavuus? Ei, vaan se oli kyllä lottovoitto, meidän ystävyys. Mm. Joo, et mä, hyvä, että tuli mä muistan myös elämäni sen asian, että kukaan, siis siihen aikaanhan mä ajattelin, että sä olisit ollut mun asiakas, mutta eihän susta nyt mitään asiakasta saanut. Mutta mä muistan aina sen, kun sä tuut ovesta sisään. Mä muistan ne vaatteetkin vielä, mitä sulla oli silloin päällä. Muistatko sitä? Ei. Sulla oli maastohousut, maiharit ja semmoiset hyvin niin kuin sotilasmaiset vaatteet, kun sä tulit. Upseerin tytär. Niin. Ja sä tulit ja sä räväytit sen ovenkin niin kuin saakelin lujaa auki ja sä tulit sillä, että kuule, nyt on semmoinen juttu. Mä oon Hannele Lauri, jos et saatu tietää. Ja mä tarvitsen kaikki samat toimenpiteet, mitä sulle on tehty. Ja sä olit taas niin hyvän näköinen, että mä rupesin ärsyttää, että kyllä jotain on tehnyt ja nyt mä haluan kaikki sen, mitä sulle ja sitten sä sanoit sen päälle, mutta ensiksi mä tarvitsen kahvia. No niin, varmaan rööki. Mä muistan elämäni sen tapauksen. Niin. Mutta sitten siitähän se lähtikin sitten sillä tavalla, että jotenkin se ei johtanutkaan kauhean isoon asiakkuuteen, ei, vaan hyvään ystävyyteen, kyllä, joka on musta se tärkein. Siitä mä oon tosi iloinen, koska sä onnistut pitämään ehkä muakin vähän pidempään nuorempana. Kuin älä viitti, siis meillä on niin hirveän samantyyppinen huumorintaju. Ja sä luet mua kuin avointa kirjaa. Niin. Siis hei, kirjasta puheen ollen, mulla on täällä yksi kirja. Niin voisitko sä vastata mulle muutamaan kysymykseen? Mulla on lunttikirja. Sulla on tämmönen luntti. Jos mä sanon yhden sanan, niin sanot ihan ensimmäisenä tosi nopeasti, mitä sulla tulee siitä mieleen. Ne on kauheita. Niin. No joo. Ei ole vaikeita kysymyksiä, mutta et saa yhtään miettiä. Tai sitten mennään seuraavaan heti. Tiedätkö, mä yhtään saa miettiä. Et yhtään, saman tien. No niin, lähtee teatteri. Työtä. Remontti.
Hyvä. Nuppineula. Pistä. Juoru. Paljon. Koti. Ihana. PMP. Yks mulkvisti. Rakkaus. Tärkeä. Rolex. Saispa. Kaupunki. Ei mulle. Elämä. Tärkeä. Todella tärkeä. Siinä aika helposti meni, ei tullut mitään niin kuin kauheita. Ei ollut kauhean vaikeeta. Ei. Joo. Ei, mutta ehkä olisi voinut monipuolisemmin vastata. Mutta. No, mutta kuitenkin. Mikä se oli se Mulkvisti muuten? Se oli semmoinen, joka sai lähteä saman tien, kun tuli. Yksi niistä. Yksi niistä. Joo. En mä tiedä, se on varmaan semmoinen juttu, että kysymys ei ole siitä, että mä olisin niinku oikeasti kyllästynyt miehiin, vaan ei ole tullut vastaan. Vaikka tämä tuli selväksi, että mä niinku en paljon käykään missään, mutta ensinnäkin mun alan ihmisiä, mä oon ollut naimisissa näyttelijän kanssa. Mm. Ei, mä en jaksa. Mä en jaksa sitä minä, minusta, minuun. Niin. Ei siitä tulisi mitään. Haluatko sä itse olla se minä? En. Kun, tai itse, että kahdella on, minulla on ensi-ilta ja miehelläni on ensi-ilta. Mm. Niin hän puhuu edellisiltana omasta ensi-illastaan koko ajan, omasta roolistansa. Niin. Mielenkiintoista. Mullakin on päärooli ensi-ilta. Niin. Hei, mikä sulle on ollut niin kuin sun henkilökohtaisesti tärkein rooli? Pystytkö määrittämään semmoisen? Kyllä se varmaan menee tuonne aika pitkälle sinne niin kuin uran alkuun. Joo. Chekhovin Lokin Niina. Ja sitten sit taas ihan äärilaita kolme muskettisotori eli Milady Winter. Ja Ophelia. Kyllä. Mutta sitten ne on ollut kaikki kauhean erilaisia. Kauhean monethan pitää sua niinku komediennena. Mm. Ja no se ei tietysti, totta kai sä oot loistava komedienne. Mm. Mutta sus on kauhean paljon erilaisia puolia. Niin on. Ja siis mun mielestä se on niinku hirveän yksipuolista ajatella, että olisi komedienne. Niin. Että mä oon näytellyt draamaa niin paljon elämässäni. Niin. Ja mun mielestä sä olisit kaikkein paras rosvopäällikkö. Mä oon näytellyt rosvopäällikön tyttären. Aha. Alex Kiven Kantsiossa ja se oli sillä lailla traaginen, että ne oli ne rakastui, tää rosvopäällikön tytär rakastui siihen Kantsioon, mutta sit se Kantsio sai kuulla, että mä olin tappanut sen isän, niin siitä ei sitten oikein tullut mitään. Ai hitto, sekin meni. Joo, mutta siis joo, olen saanut näytellä monenlaisia rooleja ja enkä katso itseäni vaan komediennäksi. Joo. Tuo, mitäs kun sä oot niin pitkän uran tehnyt, niin onko sille, kun ajatellaan niin kuin Hollywood-julkiksia, niin ne kaikki näyttelijät on kauhean rikkaita, niillä on paljon rahaa, niin onko sä tehnyt kauhean omaisuuden? Kauheita, et sä nähnyt ne kartanot, mitä mulla on. Mä oon miettinyt joskus, että niin paljon kun on tehnyt, tämän kun olisi tehnyt Jenkeissä, niin olisi rahaa. Niin. Ei millä suomalaisilla näyttelijöillä. Niin. Ei oo. Onko sä tehnyt koskaan mitään sijoituksia? Menikö väärään kurkkuun? En oo tehnyt sijoituksia. Et minkäänlaista? Kaikki menee mikä tulee. Oletko ajatellut, että voisit sijoittaa johonkin jotakin? Joo, jos mä voitan lotossa, niin mä voisin sijoittaa jotain johonkin. Otetaan ihan pikkuinen, mä haluaisin keskustella sellaisesta. Meillä on sponsorina tässä ohjelmassa tällainen kuin bitcoinkeskus.com. Mm. Niin miten tuttua sulle on tämä kryptovaluutta?
Kuule, ei yhtään tuttua. Siis, toki olen lukenut siitä jotain, mutta mulle se on ihan, ei kai ne aina. Sitten sun kannattaisi ehdottomasti mennä ensinnäkin lukemaan sinne ja tutustuun sieltä Bitcoin-keskuksen sivulta, koska siellä neuvotaan mielellään ja sä löydät sieltä sen kaiken tiedon, mutta lyhyesti siis se kryptovaluuttahan on valuutta kuin siinä kuin mikä muu tahansa. Niin, niin missä ja se niin kuin on? Sehän on tuolla. Mutta, mutta siis se on pilvissä. Niin, mutta sehän on ihan käypä valuutta monessa paikassa nykyisin. Niin. Ja mua harmittaa se, että mä en aikoinaan tarttunut siihen, koska mähän luulin heti, että mua taas huijataan, niin kuin mä aina ajattelen. Ja monet vanhanaikaiset ihmiset, niin kuin minä, niin sitten mieluummin on sijoittanut kultaan, niin kuin mä ostan jopa kultamekon. Mutta siis, että se on sijoitus, se on valuutta. Niin, ja meidän tällaisten vanhempien ihmisten pitäisi ymmärtää siitä, että se niin kuin ihan oikeasti on käypää valuutta. No voiko se kasvaa korkoon? Sehän voi yhtäkkiä muuttua, kun ne kurssit ihan niin, että... Niin, sitten se voi myös pudota. Voi, mutta yleensä se myös, niin kuin vaikka se tekisi sen aaltoliikkeen, niin se myös nousee ylöspäin. Ja sitten pitää osata tietysti tarkkailla sitä, että sitten jos sä haluat, sä voit oikeassa kohtaa, kun se onkin siellä korkealla, niin myydä sitä. Tuohon mä tarttisin sitten miehen. Tai sitten, jos sä osaat, sulla on kuitenkin, mä tiedän, että sulla on tuo pädi olemassa, niin ethän sä tarvitsisi siihen muuhun. Seurailet vähän niitä viivoja, miten ne käyrät menee. Meet eka sinne bitcoinkeskus.comin sivulle, klikkaat itses. Sitä paitsi, kun sä osaat kyllä kieputella niitä, siellä on varmaan aika paljon niitä miesneuvoja. Niin kuule, äkkiäkö ne neuvoa sua, että nyt tähän katsoa, niin kuin, ei se ole kuin yhden kauppareissun ruuat, kun sä heität sinne. Ja vois kysyä, kato, että haluatko sä sijoittaa tähän mun? Niin, sehän on parasta. Niin. Että haluaisitko sä mun kanssa sä mun kanssa sijoittaa? Niin, kyllä. Bitcoin. Niin, ajattele. Joo, tuo on hyvä, sä osaat aina käsitellä näitä miehiä. Kyllä niitä. Mä muistan aina senkin semmoisen jutun, sä oot paras miesten käsittelijä. Siis mä en käsitä, miten sulla ei kuitenkaan ole sitä miestä sinä. Ehkä sen takia, että sä sitten mieluummin käsittelet kaikkia miehiä. Mä muistan esimerkiksi semmoisen tapauksen yhden sun miehen kanssa, kun sä halusit olla säästeliäs, niin sitten kun se halusi, että sä lämmität saunaa. Niin joo. Niin mä muistan hyvin sen, että miten joo. Sä sen teit, sen sait hikoille. Mä tein sillaisen, että itse asiassa edes mennyt Antti Litja. Näyttelijä ihana kertoi, että kyllähän se Hanna sillä ja antelias on, että ja vieraanvarainen, että hän tämän poikaystävällekin, että hän pyytää häntä menemään saunaan. Mutta eihän sitä lämmitä sitä saunaa, mutta hän käskee menemään, että menee vaatteet päällä ja sitten kun se naulaa siihen eteen ne visalaskunsa ja muut, niin kyllä se hiki tulee. Niin. Että kyllähän niin kuin sit saa saunan. Sä oot ehkä etevin kyllä siinä, että mä luulen, että ehkä se on niinku sen takia sä pärjät. Sä oot niin hyvä puhua niille miehille, tai varmaan myös naisillekin, mutta miehille, että kaikki miehethän tekee kyllä sun eteen ihan mitä vaan. Et mieti, kohta sulla on niitä kryptojakin kuule väärällään, kun sä niin. Otat yhden puhelun. Joku nyt kuuntelee tätä että ja katsoo, että... Lähtis mun kanssa tähän kryptoon. Kryptobisnekseen vähän se, niin, että sä tarvitset iltasi siihen apua. Illalla just tarvitsee apua niin. Tähän. Niin. Kato, sähän voit vaan sanoa sillä lailla, että kun se Bitcoin-keskuksen se präntti on vähän pienellä, niin sä et aina nähdä sitä, että jos se voisi tulla vähän auttaan katsoa niitä käyriä sun kanssa. Joo, ja sitten seuraavaksi, että 90-vuotias, jolla on sydänvika. Niin tervetuloa tänne. Kattelee niitä käyriä. Oi, se on niin ilkeitä. Hei, puhutaan vähän julkisuudesta ja mediasta. Ja meistä molemmat on ollut siis kerran ties kuinka kauan niin kuin julkisuudessa. Niin totta kai niin kuin eräällä tavalla me tarvitaan molemmat sitä julkisuutta. Mutta miten sä oot pärjännyt sen kanssa ja miten... Niin kuin,
Mitä mieltä sä ylipäätään oot ja mikä on muuttunut vuosien varrella? Jos ajatellaan nykypäivää, niin sähän voit kirjoitella nimettömänä tai nimelläs ihan mitä vaan. Kenestä julkisuuden henkilöstä, ihan mitä vaan. Ja mua eniten raivostuttaa se, että siellä on niinku sellaisia olettamuksia, jotka on siis monta kertaa niin typeriä, niin idioottimaisia. Sä puhut somesta. Ehkä enemmän, mutta saattaa olla, että niinku jonkun lehtijutun jälkeen kyllä. He alkaa siellä sitä keskustelemaan. Ne innostuu justiin silloin. Ja muun muassa meistä oli, että niillä on potoksia huulissa. Että ottais nyt saakeli selvää, että mikä on potoks. Niin. Se on hermomyrkky. Jos sitä tungettais meidän huuliin, ei me tässä puhuttais. Niin me ei edes puhuttais, kun meillä ei liikkuisi lihaskaan. Niin. Ja sitten se, että arvostellaan niinku ihmisten ulkonäköä. Monta kertaa katsoo, että no sinuna minä jo juoksisin kirurgille, niin, ajattele, se on se, mitä mäkin olen joskus ajatellut, että ajattelepa silleen, että eikö enää ole mukamas sellaista niinku peruskasvatusta ihmisillä, paitsi että siellä on kyllä siellä somessa niinku ihan meidänkin ikäiset ihmiset. Niinku, ja jotain sivistystä ja niin, sydämen sivistystä että eihän vielä. Vaikka kuinka mä en pitäisi jostain ihmisestä, niin en mä tiedä, miksi mä menisin haukkumaan sen ulkonäköä tai ylipäätänsä, että mä inhoon. Et sä voi inhota ihmistä, jos et sä tunne sitä. Niin. Ja kukin meistä, että sit tämmönen näin, että kun mä oon sanonut, että mun poskipäät on nostettu, onko sit 25 vuotta vai 20 vuotta? Ainakin 25. Niin sen jälkeen, ja luomet leikattu, niin sen jälkeenhän ne on niinku sitä mieltä, että se käy koko ajan jossain kirurgialla. Ikävä kyllä en käy, että niin. Mä teen töitä ja sit mulla ei ole se rahaa edes käydä semmosissa. Plus toiseksi, että kyllä kaikki kuule Nurmijärvelle ja naapurit näkis, jos mä olisin jossain sitten niin, itse siellä olkan kanssa. Että ajattelepa sitä, että monta kertaa näkee, mä oon nähnyt itsestänikin semmoisen, mutta usein varsinkin näistä suurista tähdistä näkee sellaisia kuvia, että tältä hän näytti ennen ja siinä on joku 20-sen kuva ja sitten on 70-sen kuva. Niin, helvetisen, anteeksi. Niin, kai siinä nyt muuttuu, leikataan kai tai ei. Muuttuu. Niin. Niin, sitten, että kun hän oli niin kaunis aikoinaan, mutta kattokaapa häntä niin kuin hän on leikellyt itseensä pilalle. Sitten niin kuin, että puhuisivat sitten jostain työstä, eikä niin kuin ihmisen ulkonäöstä. Sitten ylipäätänsä niin kuin se, mikä mua raivostuttaa, että sanat haastatteluun ja saat tyytyväinen siihen haastatteluun ja yhtäkkiä se otsikko on jotain aivan muuta. Mm. Joo, se on semmoinen, että tietysti median tehtävä ja lehtien tehtävähän on myydä, mutta sitten kyllähän me ollaan niin sellaista riistaa, että jotenkin välillä tuntuu epäoikeudenmukaiselta, että se otsikko voi olla niin raaka tai hävytön. Niin ja sitten mulla on ainakin nimeä mainitsematta, mutta muutama toimittaja, jotka mä tiedän, että on perusluonteeltaan jo niin ilkeitä, että ne vaan haluaisi löytää jotain negatiivista. Mä en anna edes niille haastattelua. Niin ja sitten, että vaikka se kuinka puhut jostakin asiasta, niin siitä asiasta saadaan väännettyä aivan eri loppujen lopuksi, mistä oli puhe. No siis, jos pelkästään joku toimittaja, nyt en puhu kaikista toimittajista. Ei tietysti. Niin joku toimittaja tekee sen, entäs mitä ihmiset tekee? Niin, kyllä. Miten se niiden suussa kääntyy? Kyllä. Ja ollaan niin montaa mieltä, mutta mä oon varonnut sitä, että mä en puutu sinne, koska mä tiedän, että sit kun mä suutun, niin se teksti olisi niin karmivaa, mitä mä kirjoittasin. Mut kyllä se on sillä, että se on aika raakaa ja ei meistä kukaan voi olla niin pinttynyt siihen niin kuin pahan puhumiseen. Niin mekin ja ollaan ihmisiä. Niin. Meillä on tunteet ihan niin kuin muillakin ihmisillä. Kyllä. Ja jos on jotakin niin kuin sanomista tai jotain, niin ei se siellä somessa ratkea se asia, mitä ikinä on keskustelupalasta. Välillä tuntuu, että ihmisille on niin kuin mitään tekemistä, tai ne on täysin tympääntyneitä omaan elämäänsä. No,
mikäs heillä on hauskempaa kuin haukkua julkisuuden henkilöä. Niin, on se varmaan. Pitäisikö itsekin kokeilla, joo, että miltä kokeilla. Se tuntuu? Mutta se, että pysyisivät edes jonkinnäköisissä faktoissa. Niin. Tai tietäisivät edes jotain. Mutta kun ei kukaan voi tietää niitä taustoja, että jos vaikka julkisuuden ihmisille tapahtuu jotain, mikä heti uutisoidaan tietysti isosti jollain tietyllä sensaatiomaisella tavalla, tai tuodaan julki, tai somessa tuodaan julki. Eihän kukaan tiedä niitä taustoja. Ei, ja sitten en mä ainakaan lähde sinne someen niitä, etkä varmaan sinäkään sitten selvittele, niin, koska niin, se on aivan tyhjän päivä. Enkä mä muutenkaan sitä mieltä, että mun täytyisi avautua Suomen kansalle kaikesta, mitä mulla on tapahtunut tai mitä mä tunnen. Niin. Ja ne on jostain asiasta jotain mieltä ja mitä se... Ja ikinä et voi miellyttää kaikkia, mutta tämä on nykyaikana tullut tämä, että siellä niin kuin tiedetään kaikki, siellä haukutaan kaikki, siellä arvostellaan. Ja siitä tulee sellainen massa, sellainen niin, niin kuin, että siellä rupeaa kaikki menee mukaan siihen se samaan. Se on jotenkin sellaista, se on mulle tämmöinen, että mä en yleensä lue niitä. Mm. Joo. Voi sanoa, että... Joo, siitä tuleekin semmoinen, että ei itse halua nähdä eikä kuulla. Niin mulla herää ensimmäisenä aggressio. Joo. Ja se on erittäin myöskin siitä, että jos mä näen, että jotain toista julkisuuden ihmistä mollataan siellä. Ja sitten siellä. Tietää esimerkiksi, mikä hänen taustansa niin, on tai kyllä. Mikä tuo tapahtuma on niin, ollut. Kyllä. Niin sitten se väännetään, niin kuin ihmiset vääntää sen. Kyllä. Et täällä on niin monta puolta tällä julkisuudella. Kyllä. Mutta kyllä sitten on oppinut sen, että... Menee tosta sisään ja tosta ulos. Joo, aika pitkälti. Niin. Mm. Mutta tietysti on hetkiä, jolloin niinku, voi sanoa, että sattuu. Mm, kyllä. Et miten joku voi olla noin julma tai... Niin, ja miten kellä on oikeutta. Niin, ja... oikeutta, niin, nimenomaan. Niin. Mm. Mikä oikeus niin. On ihmisillä kirjoittaa meistä ihan mitä tahansa. Niin, kyllä. Kyllä. Ja juuri se, että jos on... Et ennenhän se oli niin, että jos on jostain asiasta sulle jotakin sanomista, niin se tultiin sanoon. Niin tultiin sanoon. Niin. Mutta nykyään se... Nyt siellä puhuu puoli suomea suomessa. Joo, ja me itse edes tiedetään. Ei me edes tiedetä, mistä on niin. Kysymys. Niin. Kuoletaan silleen. Että oppivat olemaan oppivat jonain päivänä. Tuosta mun on pakko puhua vielä, koska mä oon niin kateellinen tuosta sun ulkonäöstä ja siitä, että se aina vaan säilyy ja säilyy ja säilyy. Älä nyt viitti. Niin siitä mä haluan sen verran puhua vielä, että onko sä koskaan ollut niinku, siis urheileksää? Salaa urheilet jossakin kuitenkin. Ei. Mä käyn koiran kanssa 3 kertaa päivässä ulkona. Inketti, jos katsot mun mahaa, niin näet... No hän katsoo sitä koko ajan, eikä ole mitään mahaa. Ihan hirveä. En tee mitään, mutta meidän isän puolelta on kyllä hyvät geenit, että hänen siskonsa kuoli 103,5-vuotiaana. 102-vuotiaana hän kävi vielä Tampereen Sokoksella rollaattorin kanssa ostoksella. Just ja pää oli aivan siis, ja sitten mun mummuni kuoli 100-vuotiaana, mutta isä ja sen veljet kuoli 91-vuotiaana. Mutta meidän isä oli kyllä sen näköinen, että kun se oli, mä muistan, kun se oli 80, niin se näytti 60-vuotiaalta. Niin, no kato, siinä se varmaan on geeneissä. Sulla on pakko olla se salaisuus. Onko sä ikinä ollut millään kuntokuurilla tai dietillä? Oon mä niitä tapen aina yrittänyt. Hyvin. Oon yrittänyt. Muistan, kun se käski mun kävellä paljon se oli, mitä mun piti aamulla kävellä ennen. Varmaan useampi kilometri. Joo, mutta eihän sillä ole, kunhan kävelin. Mä lupasin kävellä ja mä kävelin ja mulla oli oma kotitalo ja siinä oli sitten tää terassi, niin sitä pitkin mä menin, mutta en mä lähtenyt pihasta pois. Niin, mä arvaan, että sä olit niin kuin Röökin kanssa, sinä kävelit edes takaisin. Niin. Kävellään koirat. Mä oon Tape käski kävellä ennen aamiasta. Mutta nythän mä taas sanoin Tapelle, että nyt mulle joku lista, mitä mä syön, että mä syön ihan mitä vaan. Niin. No mitä sä sitten syöt? No itse asiassa, jos lähti siitä, että mitä mä syön, niin mä syön loppujen lopuksi aika terveellisesti, mutta kun se ilta koittaa ja jos mulla on vapaata, niin olkakainaloon suklaalevy tai juustoja, viinirypäleitä ja keksiä oi. Netflix päälle. Mikä on sun tommonen, tai onko se ylipäätään ruoka vai onko se joku muu, niin kuin,
mikä on sun niinku oikein tonen pahe? Mun pahe on siis tupakan lisäksi. No se ei lasketa sun kohdalla tupakkaa. Niin kyllä se on sit suklaa. Joo. Ja mua ärsyttää se, mun on pakko päästä pois siitä. Siis mua niinku, kun mä otan sitä suklaata, se on niinku siinä kun teet sä makoilet sohvalla ja katsot, niin joo, ihanaa. Ja sit tulee välillä semmonen olo, että ei saakeli, että nyt et syö tätä. Ja silti se käsi osuu. Siitä pääsee pois kuule, jolla joku omena tai joku vaan siihen tilalle, niin kyllä siitä. Ja sitä paitsi pieniä paheita pitää olla. Mm-hmm. Esimerkiksi me otetaan mun mielestä tämä on kyllä väärin sanoa tätä paheeksi. Siis tämähän on niin hyvää. Tämä on hyvää, niin. Mutta siitä on niin kauan kuin mä oon juonut. Nyt voidaan alkaa. Kato, kun tiedät mut, ei tule käytyä kauheasti missään paitsi töissä. Et kun meillä on jonkun filmin tai TV-prokkiksen karonkka, en mä mene koskaan. Niin. Mä oon aina sellainen, että ihanaa, että on tehty koti. Mutta nyt aletaan tämä pahe vaikka yhdessä sillä, että silloin tällöin aina iltasella niin se rentouttaa. Ja, niin, yhdet tai toisetkin. Että mutta ei nyt ihan sellainen niin. Perseitä vedetä. Mutta Hanna, mä oon niin onnellinen ja iloinen, että sä olit mun ensimmäinen vieras. Ja mä toivon, että sä tuut vielä uudestaankin, koska mä oon kova käymään uudestaan. Vieras. Niin, mä olin tässä elämäni biisi, niin mä olin jo toista kertaa siellä. Oliko? Joo, mutta no, miten sulla voi olla montaa elämän biisiä? Niin, mutta sen takia se oli, tää oli nyt sillä lailla, koska se tulee vasta nyt viides päivä. Niin. Tää oli Veskun biiseistä. Aa, niin just. Et sillä lailla, niin. Mutta mä tuun kutsuun sut uudestaankin mä tänne. Mä tuun uudestaan, jos mä oon hengissä huomioon. Ostan silloin uuden pullon. Mulla on vielä juotunut. Mut kiitos Hanna. Ja toivottavasti meidän ystävyys pysyy ikuisesti. Kuule, se on pysynyt tähänkin asti. Mä en tiedä luotettavampaa ihmistä kuin sinä, Tiina. Kiitos samoin. Ja mä sä tiedät, että mun on hirveän vaikea luottaa ihmisiin. Suhun mä luotan. Kiitos Hanna. Kiitos. Ihan super ihanaa, että sä olit mun ensimmäinen vieras tässä. En olisi voinut enempää. Otettu. En olisi voinut parempaa vierasta ja rakkaampaa vierasta toivoa tänne. Ja kiitos yleisölle, kiitos, että olitte mukana ja jaksoitte katsoa meitä. Ja toivon, että katsotte myös jatkossa, koska seuraava vieraamme myöskin on mielenkiintoinen ja hyvin räväkkä persoona. Ja tietysti me toivotaan, että te kommentoisitte sinne somekanaviin ja lähetätte vaikka kysymyksiä. Me voidaan vastailla seuraavalla kertaa. Mut jos by the way, kommentoitte meidän ulkonäköä, niin laittakaa oma kuva sinne kanssa. Hyvä pointti. Eli omalla kuvalla kommentit somekanaviin. Niin. Kiitos. Moi moi. Ja kiitos tästä.